pihalle sieltä alhaalta. Mutta siellä tulee niitä tilanteita, kun oikeasti kannattaisi nappaa se 4 sieltä pois. Ja nyt mennään ihan yksinkertaisen ideaa siinä. Tässä kiinnitetään huomioon nyt siihen, miten ne jalat siellä aika paljon on. Ja jos ne kaverin jalat tulee lähelle siinä, niin sittenhän se työntö voi mennä hankalaksi. Että mä täältä saan sen hyvän työnnön. Ja sit se kaveri just tulee tuo tosi lähelle noiden jalkojen kanssa. Nyt se voi olla hankalaa sit sen jälkeen, että oikeasti työntää. Mun lähtee vähän ylöspäin tää. Niin nyt mä otan sitten sen tonne syrjälle ja vetää tänne itteen. Nyt olisi äsken oli semmonen paikka, että mä olisin voinut heti paukata. Mulla oli pelattu se kaverin jalka tonne. Voinko mä paukkaa sulle? Elikkä mä oon täältä pelannut. Se nousee tonne pystyyn. En pääse enää eteenpäin. Nyt mä otan täältä kiinni. Ja mä tavallaan vedän se kaveri tuohon noin. Ja sieltä pam. Elikkä sai se kaverin kiinni sieltä sivusta. Kerta vielä, että mä näen toisesta kuvakulmasta. Näinpä. Joo. Ei sitä tarvitse paukkaa enää. Mä vaan nyt näytän mikä siinä on tärkeää. Ja nyt mikä siinä on tärkeää, just siitä, jos mä menen sinne paukkaamaan, on se, että mä tuun tänne lähelle, niin mä imeen sitä kaveria tonne mun lantiokohde ja vangitsen tuohon mun jalkojen lähelle. Mä en niinku yritä tänne sitä viedä. Vaan mä vangitsen se kaveri tonne lantioon. Ja sit se on jo siinä alkissa, se ei enää paljon vaan. Mulla on periaatteessa tää kaverin jalkakin tää niinku pelattu tuohon kiinni. Tää jalka pelaa. Lyöksä siitä vai tuoks tuo toisen siihen keskelle? En, mä tästä vaan suoraan. Eikä tässä ei yritä niinku lyödä ylös, vaan mä lyön sen tuohon mun lantiota vasten sen kaveri. Onko se mitään väliä vaikka mä ottaisin? Mä kerkeisin saada tän jalan vaikka täältä. No nyt jos sä teet noin, niin mä käännän tonne saman. Et se olisi sitten seuraava temppu. Mut kun mulla on nyt niin vahva kontrolli siitä kaverin lantiosta, ja se on tavallaan siellä niin kuin näin perässä. Et mitataan aluksi ulos vai sisällä, niin mä saan lyötyä sen siitä läpi. Ihan vaan sille mä otan sen kaverin lantion sieltä tosi vahvasti tohon kiinni. Ja mulla on pikku vientitaakka. Ja nyt jos se tästä lähtee siirtää jalkaa, niin mulla on saman tien veto tonne. Eikä sen tarvi olla semmonen, että niinku lähdetään tonne. Varsinkaan silloin, jos se kaveri on vähän matalalla. Jos se kaveri on korkealla, niin sit mä en yritäkään viedä sitä tolleen maasta livistävänä. Taas se kaveri tulee tolleen astuu, se on täällä näin. Niin sit mä nostan sen jalan kanssa. Mut monesti se on silleen, että se kaveri vähän tulee matalalla. Niin mä vaan keskityn siihen, että se lantio on kiinni. Ja mä ruuvaan sen lantion kautta kaverin nessuille. Vielä kerran. Elikkä tää on tullut tilanne, kaveri pysäyttää. Oh.